Me tehdään nyt tässä taas MV2 videota. Niin. Ei me 2 videota tehdä. No 2 maksaa. Just. Meinas tulla pikku feili tossa äskettäin. Meinasin ruveta pelaamaan ennen kuin ennen kuin rupesin nauhoittaa. Jos teillä näkyy tossa tämmönen pieni punainen numero välillä tuolla, niin mä vaan tarkistan tätä videota nauhoittaa edelleen välillä. Ja taas tämän erään kaverin kanssa täällä tehdään videota. Ja ollaan saatu strikeri. Ja ollaan saatu strikeri. Ja ollaan saatu tumperi. Ja ollaan saatu... No tuo ei oo uutta. Ja ollaan saatu raffikaa. Mihin? Oh! Voi! Meinasin kaatua penkillä. Hui vitsi. Seikähdys Maximus. Onko nää kattonut Harry Potteria liikaa? En oo yhtään. Eikö mulla vaan tullee päästä noita? En yhtään. Mä vihaan Harry Potteria. Harry Potterilla en yhtään. Mä vihaan Harry Potteria. Ja sitten teille, tai sille Clone 2, joka kysyy, että ostaisinko MV3, niin en, mä oon 11-vuotias. Luuletteko, että mulla on massia ostaa MV3? Niin. En mä sitä osta, kun mä lattaan piraatepeistä. No mitä, tämäkin on ladattu Tämäkin on ladattu piraatepeistä. Ettekö tiennyt? Varmasti on. I'm coming for you, everybody! Kattokaa Quickscope! Epic! Ihan sama. Jaa, matsikin alkoi jo. Ihmeellistä. Tähän lagii! No ei pystykö. Mulla on koneen lagii, kun Frapsillä kuvaa. Wow! Uhu! Okei, mä vaihtaa fucking hit markers. Me ollaan ryysijöitä. Me ollaan ryysijöitä kaikki. Kun oikein silmiin katsot. Että tää on huono. Oh, siellä. Okei, mulla on mennyt nyt aika huonosti tää matsi. Kaikkien mielestä. Kai. Huom kai. Mitä te kommentoitte tänne? Heh. No on umppi hyvä, mutta se ei oo... Ai että! Mä en oo saanut yhtäkään tappoa. 2 assistia. Joo, vois. Se on vaan niin tylsä. Onko ei mulla oo akimpoina? Kun mä oon niin nössöpellä. Huono. En... No voi! Anteeksi, näytin eräälle keskaria tässä. Jes, eka tappo! Ihmeellistä eka tappo. Mä oon ihan sekaisin täällä sitten. Join äsken 3 patteria. Viikko sitten. Niin onkin! Granu! Mä stunnasin tuon oma. Loser! Nyt mä melkein tappoin itteni. Vähän mä oikeesti. Wow! Ja jos tää ääni tulee taas myöhässä niinkö siinä yhdessä videossa. Tää voi tulla, mulla on tää voi tulla vähän myöhässä, kun mulla on uudet kuulokkeet ja sitten tää frapsi on niin outo. Niin se voi tulla myöhässä vähän se ääni. Tai jotakin. Ja jos mä kuulostan ihan sekaavalta, niin... Voi paska!
Onko täällä... Joo, mäpä menen. Care package on the way. Care package incoming. Ei mitään. Wow! Nössö. Hui vitsi. Friendly airstrike. Kiitti, olen giibäkkäri. No ihan miten vaan. Miksi mä en tiedä mistään mitään? Ah! Ah! Ei! Knifein. Vähän tuolla jätkällä lagi tai mulla. Ei sillä, että mulla lagis, mutta... Ei sillä mutta vähän, ei. Wow! No on hyvä joo, purstilla ampuu. Enemy UAV spotted. Mutta ei tätä jaksaisi käyttää niinkö koko ajan. Ei sille. Ei jaksa silleen käyttää tätä. No ne olisi ihan hyvät. Ihan hyvät olisi. No tessut on paremmat. Me ruvettiin kiistelee siitä, että mikä ase on parempi. Vähän me ollaan oikeesti lapsellisia. Tuokin on ihan selvästi ruottalainen. No se sanoo koko ajan kaikkia fagots. Kuka? Oi! Miten se tonne katolle pääsi? Okei, mä käyn ampuus. Vähän mulla on itseluottamusta. Okei, mä käyn ampuus. Jätkälä vähän ylireagoit kaikkeen. Idiootti. Enemy care package incoming. Enemy UAV spotted. Kuoliks se jo? Ei, eikö kuoli? Friendly Harrier inbound. Mulla on hittaat aivot. Wow! Saatiinko me final kill cam. Oh fuck. Se oli testi. Jee, se pyörii. Se kuivaa mun käät, kun se on ihan hikiset käät, kun on pelannut liikaa. Oikeesti kertokaa vihdoinkin, onko hyvää pelaa, vaikka on kyllä pari kertonutkin, onko hyvää pelaa, mutta siis älkää sittenkään kommentoiko, kun siitä tulee niin... Ai niin joo, tämän kaverin vuoro. Totta tosiaan, siis mä oon ihan Anteeksi, että puhun niin lujaa, koska minulla on vähän energiaa nyt tää liikaa Ei vakantiin. Se on hyvä, mä nyt muuttu, se ei oo. Hähä. Ei mitään me saatiin muuttu kanssa. No ei varmaan mitään. Josta sieltä sinne Counter-Strike. Ei Counter-Strike. No voi! Miksi ei tällä hittää mitään? Jatka, miksi ei tällä itse mitään? Jos olisitte nähnyt... Mitkä näyttää ihan norsulta ne kuulokkeet. Ite on. Ai että. Aivan kauhian näköistä. Tää. Kollapursua päässä. Katso sitten. En oo ehtinyt, ei oo peiliä. Mut mehän... Juu, se Onko se... No entä sitten, se on meikän nimi. Mitä? Niin sitä vaan! Herätys. Okko ei kuulu. Mä sanoin taas sen nimen. Team deathmatch. Emppu ei kuule mitään. Hää. Take no prisoners, comrades. Jessu! Ihmeellistä se saa tulla. Fucking Oli hit. taas se, oliks se härkä? Ei! Ei sitä. Hähää, mä vedän strikerilla. Oh, siellä on joku.
Enemy care package incoming. Enemy UAV spotted. Tää on siis koko loma viimeisen. Enemy care package incoming. Ensimmäinen video, mitä me Tehdään joululuman jälkeen. Ilmoos. Fucking. Yeah. UAV online. Striker coming. Enemy Harrier incoming. Ei tässä on gräve. Enemy UAV spotted. Screw the shit. Enemy UAV spotted. No en mä kuule näistä kuulokkeista. Pitäisikö hankkia Warlord? Ei tässä oo, ai onko? Oi per. Tuolla on aase. UAV online. Mitä? Että UAV ei nää sua. Onko meillä... Ei tässä oo kolttuudettia. Niin, mutta on mulla siinä missä on niinku rappukat. Care package on the way. UAV online. Terva, vittua niin. Siellä on. Eikö ei? Enemy UAV spotted. Saamarin kämpperi. No kyllä se siihen kuitenkin. Oh ei! Noin. Heitetään tunni, katsotaan onko se siellä. Tosi... Jätkät huutaa tälle, että friskak! Friskak! Цель уничтожена. Цель уничтожена. Меняю обойму. Магазин. Heads up, enemy UAV spotted. Бросаю флешбок. Mä lähden ryysimään tällä. Care package on the way. Mä en kuulu mitä nää höpöytyy. Sieltä tulee! Hienoa hätää. Wits go back. Do some wits go back. Tulee! Mä ammun ton miinan sitten kun se tulee tosta. Näin. Магазин. Friendly payload inbound. Juu, mä otan umpi. Kuulitko? Mä sanoin, että siellä oli, mutta siellä oli mappi. Siis siellä on mappi. On mapista. Juu, katsotaan mappista. No! No, mä en tiennyt, että se oli. Kato taktika minä. Ai! Care package on the way. Tässä pystyy...
online. Rethinking the lead. We've lost the lead. UAV online. Tässä on final standi, mutta siitä pääsee pois. Rethinking the lead. Standista pääsee pois. Defeated. Juu, Let this happen tuo again. vuoro. Ei tiedä, että Final Standista pääsee pois. Joka Black Opsissa. Me ei pelata Black Ops. Niin. Meikä sai enemmän. Kai. Afgaan! Ei me päästä siihen. Public enemy. Oho. Die bitch. Oho. Siinä oli. Saatiin äsken. No mitä? Oi herranjumala. Yes. Joku jätkä käyttää tommosta aika noloa. Oh yeah, meillä on Afganis. Bileet. Kai teillä on lentoliput. Tossa kuvassa on näemmä tommonen rysähtänyt lentokone, että Toivottavasti ei oo. Uutta tulossa. pitäisikö meidän tehdä jostakin, tehdäänkö vaikka Minecraftista videota? Ei jaksa aina pelata MP2. Kommatkaiset pitäis tehdä Minecraftista video. Kommentoikaa, älkää olko kommareita, kun kommatkaa, eli kommentoikaa. Koska kommarit on kommareita. Tämä on Nero, kommarit on kommareita. Let's do this. Kato. Ärsyttävä. Tuolla meni. No granaat. Eikö se juoksi tonne yksi jätkä? Nyt te kiu. Flash out. Terve niputtaja poika. Kuka näistä oli se hakkerin tyylinen? Minä. Kun puukotetaan. Siinä se puukottaja oli. No se oli nekru, etkö nää nähnyt? Sillä oli ihan selvästi musta. Ai niin. Ei kato. Huipas! Oh hiljaa! Paretti agoki! Ole hiljaa! Oo! Mitä ihmettä? Oo! Hitsu. Oi. Sinne se meni! Tuolla se menee! Kuole! No voi mätää! No ihan sama. Nyt! Kato! Sori, mä säikäin. Ei vitsi. Ei vitsi, tuo oli tyhmän kuulonen. Enemy care package incoming. Mitä punastun? Hei, äläkää tappako mua, mulla on yksi tappo. Enemy UAV. Hienoa. Mitä ihmettä, kuka on ampunut? Enkä ampunut. Ei mulla on massia semmoseen. No mieti, ei mulla edes aseetta. Olisikin. Taitaako olla varsijoulu? Mitä? Taitaako olla varsijoulu tuolla kaapissa? Siellä muuten on varsiousi. Oi vitsi, älä et olis sanonut tuota. No ei mulla asekantelupaa ole. Minä vain kannan varsiousta ihan muuten vain. Missä se oli? Kato, tuttu ase. Se on vähän niinku nyt tappanut, mutta mikä tappatyylillä tappanut. Mitä mä just sanoin? Nyt kuole sinne. Kuole sinne! Kuole sinne! Ihan sama missä se oli. No kuole! Oli tuolla.
Empty. Se oli täällä. Tässä näin. Tässä näin. Miksei mulla oo snaippaa nytten? Oi paska. Enemy UAV spotted. Vähän oli Voi! Penaa. Mä teen yhden jutun nopeasti. En mä pysty. Eikö pysty? Tähän menee nyt vähän aikaa. Ei! No! Nein! Heads up. Venatkaa vähän! Noniin, mistä? Noniin. Mä pistin. Eikö mä pistin napi? Oh joo. Okko, miksi sanot tuon vasta nytten? Okei, nyt on hyvä. Enemy care package incoming. Sinä senkin pikku... Miks tämä tappaa mut koko ajan? Että mä vihaan tota jätkää. UAV spotted. The enemy's jamming our radar. Heads up. Enemy UAV spotted. Wow! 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 Oi vitsi! Meikä saa sydäri äskettäin. Oi vitsi! Oi vitsi! Oi. Jätkät otti mahan pohjasta ja melkein sai sydäri äskettäin. Ai vitsi mitä. Mä puukotin sitä. Oi vitsi, mä vieläkin ottaa sydämestä. Chunk, chunk, chunk. Eikö oikeesti niinku ottaa sydämestä? Ei mulla oo sydäntä. Olen köyhä. Oho, olipa hyvä yritys. Mitä? Mulla vieressä räjähti Predator. No niin, Okko, kiitos riittää, Okko. Wow, juokse. Mitä Counter-Strike, missä milloin? Enemy UAV online. Mitä? No se oli se sama jätkä. Kuole! Minun flashin ja stunnin ja... Enemy care package incoming. Enemy UAV online. Minä sanoin, että kuole! Nyt mä menen. Jätkä kiitti riittää. Oh yeah! Sainko enemmän kuin Okko? Mulla oli 3 assistia. Se oli 2. Se oli 1 assisti. No niin, me lopetamme tähän, koska tästä videosta tulee aika pitkä.